tiedä. Mä en tiedä. No siis ylipäätänsä siis tää mun mielestä tulee olemaan osoitus ei vaan niinku tästä kysymyksestä on tärkeä ja se on niinku arvokysymys ja niin ihmisoikeuskysymys. Mutta se toinen on, että se on kysy niinku tästä koko kansalaisaloitteen juhlasta. Että niinku mikä on tää, niinku, mikä tää viesti on demokratialle ja ihmisille, että miten paljon on vaikutusmahdollisuuksia esimerkiksi vaalikautta, siis niinku vaalikauden aikana niinku äänestyksen ulkopuolella. Että jos niinku äänestänyt nää ihmiset tonne noin niin istumaan, 200 tyyppiä, okei, että miten ne reagoi tähän näin, että meillä on niinku 100 000 ihmistä vuorokaudessa, joka sanoo näin, että ne on niinku tätä mieltä. Niinku mikä on tää niinku dynamiikka siinä, että ja miten ylipäätänsä, miten eduskunta tulee käsittelemään kansalaisaloitetta, mitä muuta tästä seuraa, mitä muuta aloitteita, tuleeko joku muu niin kuin nyt vetävä joku toinen, tuleeko tänne nyt niin kuin muita aloitteita syntyy, millä tavalla ne järjestää itsensä. Niin kuin, tämä on tietenkin tietynlainen niin yhteiskunta liike sitten kyseessä. Et, niin kuin, mitä tästä niin kuin, mitä tästä seuraa, mitä niin kuin, ikään kuin aloitteita syntyy. Niin kuin mielestä on hyvä herätys sille eduskunnalle muutenkin, koska tämä on kuitenkin aika uusi mahdollisuus tehdä lakialoite. Ja on huomattu uutisissakin, että nyt on vähän kysymyksiä, että eri kansanedustajat ovat vähän eri mieltä myös tällä hetkellä siitä, että miten pitäisi toimia, nyt kun tämmöinen lakialoite on tullut. Ja mikäli se ei miellytä tai miellyttää, että onko eduskunnan edes ylipäätään pakkoa ihmettelyn keskustelua käsitellä tätä lakialoitetta YMS, niin se on mun mielestä ihan, niin kuin, ihan kiva ravistus kuitenkin eduskunnallekin. Että ihan vaan ei vaan tämän meidän asian takia, vaan myös mahdollisten tukevien asioiden takia, että miten suhtautuu tähän kansalaisaloitteeseen ja miten, niin kuin, miten just kansalaiset reagoi siihen, että on tavallaan uusi vaikutusmahdollisuus. Niin, mitä muuta mahdollisuus vaikuttaa ja muita mahdollisuuksia vaikuttaa ja että voiko oikeastaan ylipäätänsä vaikuttaa. Että jos käykin niin, että me kerätään mieltön määrä nimiä ja käveisikin niin, että eduskunta ei muuta mielipahansa mitenkään tai päättää olla vaikka kokonaan käsittelemättä asiaa, mikä olisi aika käsittämätöntä, mutta mikäli niin kuin he välttää tämän niin kuin jotenkin tai sivuttaa, niin se voisi olla myös herätys sille, että kun pari vuotta sitten on säädetty sellainen aloite, että voitte tehdä kansalaisaloitteen, että nyt kansa aktivoituu, vaan teillä on uusi mahdollisuus. Ja sitten periaatteessa, kun joku ryhtyy siihen, ja monet ihmiset tekee hirveästi duunia, niin se ei vaikuta mitenkään. Ja sekin on tavallaan herätys sinne kansaan, että hei, miten tämä systeemi oikeasti toimii.